perjantaita nyt pärähtää käyntiin tämän vuoden viimeinen Seiska News. Aiheinamme tänään uusi idoli valittiin, Jussi 69 paljasteli ja Jarmo Kekäläinen muisteli nuoruuttaan. Muusikko Maki Kolehmainen tuomittiin Länsi-Uudenmaan käräjäoikeudessa törkeästä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta. Tuomion mukaan Maki kaahasi viime kesäkuussa hulppealla Jaguarillaan 60 alueella 120 kilometrin tuntivauhtia. Oikeus langetti Makille 32 päiväsakkoa, joka tekee hänen tuloillaan 1184 euroa. Ajokorttinsa Maki saa takaisin tammikuun alussa. Suomen uudeksi idoliksi valittiin eilen Mitra Kaislaranta. Mitra oli odotetusti onnellinen, mutta myös hieman häkeltynyt voitostaan. Mä oon aika pihalla. Tietenkin hemmetin hyvältä, mutta siis on tää... Mä en tiedä, tajuaako tätä edes vielä. On tässä näitä kukkia, mitkä muistuttaa siitä, että voitti, mutta en mä tiedä. Ehkä tän tajuaa vasta jälkeenpäin kunnolla. Mikä tekee sinusta kestotähden? Kova työ, rakkaus, musiikki ja se, että mä teen sitä omaa juttua ja aitona omana itseneni. Tähän heti oikeastaan finaalin jälkeen tulee joulu, niin miten joulu menee tänä vuonna? No varmasti perheen kanssa tietenkin. Se on musta ihanaa, että tähän saumaan sattui tämmönen rauhoittava juhlapyhä, että levätessä ja rauhoittuessa ja näin perhettä nähdessä. Aidos-lähetyksen vauhdikkaimman esityksen tarjosi ehdottomasti Jussi 69, joka kouri muniaan lavalla kesken keikan. Onko sun tapana aina lavalla työntää kädet housuun? Pitää laittaa varustukset järjestykseen. NHL-seura Columbus Blue Jacketsin toimitusjohtaja Jarmo Kekäläinen haaveilee legendaarisen Stanley Cupin voitosta. Seiska tapasi rapakon takana Jarmon, joka muisteli aikoja, kun hän nuorena poikana hoiti isoäidin maatilaa. Kyllä, se totta kai se oli hieno. Mä oon aina kertonut mun tytölle, että mä olin pitkiä aikoja aina tuolla mummolassa ähtärissä kesällä. Ja oli hienoa, että pääsi tekemään heinää apulaiseksi traktorikyytiin ja näin poispäin. Mummolla ei enää silloin ollut maatilaa, aktiivista maatilaa, mutta naapureilla oli ja siellä mä olin ihan apulaisena. Ja vietin siellä pitkiä aikoja, niistä on hienoja muistoja. Seiskasta löydät Jarmon avoimen haastattelun. TV-tähti Simo Frangen kuherteli itsenäisyyspäivänä kauniin vaaleaverikön kanssa. Nyt kuhertelukumppanin henkilöllisyys on selvinnyt. Hän on Saara Saarteinen, joka on ollut kokoomuksen kunnallisvaaliehdokkaana. Saara ei halunnut kommentoida yöllistä kuherteluhetkeä mitenkään. Simo asuu avoliitossa Rosameriläisen kanssa ja heillä on 7-vuotias Frans-poika. Lisää viihdeuutisia löydät osoitteesta seiska.fi. Seiska News jää joulutauolle, mutta ei hätää. Tauon aikana on luvassa erikoiskoosten lähetyksiä vuoden parhaista hetkistä. Nyt toivotan kaikille riemukasta joulua ja railakasta uutta vuotta. Nähdään jälleen ensi vuonna. Moikka!